No niin, nyt olisi mahdollisuus sitten kysyä, kommentoida. Puhutaan ensin tästä JIKin perhekeskus toimintamallista ja sitten sen jälkeen voidaan sitten käydä vetää yhteen ja keskustella koko aamupäivästä, mutta onko tähän nyt sitten pohjalaisten? Mitäs Pohjanmaata se on? Onko se etelä? Etelä. Niin justi. Onko kysymyksiä tai kommentteja? Jukka, ole hyvä. Hei, kiitos taas. Miten yhtiö perheneuvola on mukana, mutta miten lastenpsykiatrinen osaaminen tässä nuorisopsykiatrikaa konsultoimassa aikuispsykiatrin harvakseltaan, niin olisin vielä kuullut siitä, koska mun kokemuksen mukaan usein, kun lastensuojelun kanssa paljon teen yhteistyötä, että nimenomaan lastenpsykiatrian osaamista tarvittaisiin sinne perustasolle. Joo, me ei ole ikävä kyllä vielä, meillä jossain vaiheessa toimi myöskin lastenpsykiatrian konsultaatiot, mutta toivotaan, että heillä resurssit antaisi myöten sen, mutta se, sille puolelle se ei vielä toimi tällä tavalla. No te voitte lounaalla sitten tuon Mirjamin kanssa käydä keskustelua, kun Mirjami näyttää olevan täällä paikalla, että varmaan se alkaa toimia. Onko muita kommentteja tähän asiaan? Ole hyvä. Millä tavalla käytännössä olette kysyneet sen luvan asiakkailta, että onko siitä joku kirjallinen vai onko se pelkästään suullinen? Kuinkahan monessa lakikoulutuksessa on istuttu ja joka kerta sieltä tulee erilaista tietoa. Tällä hetkellä meillä on hieno blanketti, joka me pyydetään kirjallisesti, mutta että pitkään me toimittiin myöskin niin, että suullinen lupa riittää, mutta kyllä tällä hetkellä se on kirjallisesti. No niin, kiitoksia. Jos tähän nyt ei ihan nimenomaan tähän tuu kysymyksiin, niin nyt mä avaan sitten keskustelua ihan tästä koko aamupäivästä. Meillä ensin on kuultu tätä salapoliisityöskentelyä ja ihan pienten lasten mielipiteiden esiin saamista ja esiin tuomista, mikä on tavattoman tärkeä asia. Sen jälkeen käytiin läpi näiden integraatiota työskentelevien työryhmien tilannetta ja terveisiä. Kaikki kolme. Sen jälkeen on kuultu tästä Tampereen erityistason hybridityömallista, Vuosaaren mallista ja tästä JIKin perhekeskuksesta. Miettikääpäs nyt sitten, että mitä olisi kommentteja. Sillä välin kun mietitte, niin mä vastaan sellaiseen asiaan tässä Marianan kanssa, mikä tuli siinä Eila Laukkasen esityksen lopussa kysymys siitä tutkimuksesta. Ja sillä varmaan tarkoitetaan sellaista TEAS-hanketta, joka tähän LAPEen liittyy, joka selvittää tämmöisten integratiivisten palvelumallien kansainvälisiä kokemuksia. Mutta Marianna, kerro sä ihan parilla sanalla. Tämä on ihan, kun äkki kysymys tulee, niin nyt mä en muista näitä koodisanoja, mutta joka tapauksessa tämähän niin kuin kilpailutettiin, että siihen haettiin, tuli hakemuksia, ja se on niin kuin tämän LAPE-kärkkihankkeen mukainen näitä tämmöistä integratiivista yhteistyötä, että kerätään niin kuin tämmöinen kansainvälinen aineisto tietyistä valituista maista, jotka voi olla kaikkein niin kuin kiinnostavimpia LAPEn kannalta. Ei tule vieläkään mieleen nämä kirjaimet. Se on joka tapauksessa näitä tämmöisiä niin kuin valtioneuvoston päätöksenteon tuoksi varaamia hankerahoja, joista hakuja aina tulee muutaman kerran vuodessa. Ja tämän LAPEen liittyvän tutkimuksen toteuttajana on tämä THL. Ja siitä se raportti valmistuu ensi vuonna. Joo, mutta että varmaan sitten siitä tullaan saamaan myöskin väliaikatietoja tässä välillä. Mutta nyt sitten kommentteja. Ole hyvä. No niin, tervehdys taas minä puheessa. Tässä heräsi ihan pakottava tarve lähteä käymään Kurikassa ja Tampereella. Asiakasnäkökulmasta heti huomaa, kun tehdään lähellä ja Vuosaaressa. Kato, mutta nähdään sun kasvot, niin mä muistan. Eli todella kun tehdään sitä kehittämistyötä siellä lähellä asiakaspintaa tai asiakkaiden kanssa,
niin sitten se rupeaa heti tuntumaan siltä, että tuohon palveluun mäkin voisin mennä, ja se tuntuu tosi hyvältä. Myös nämä kaikki rakenteet, mitä tässä nyt on mietitty, niin koko ajan tässä huomaa sen, että mun työryhmä on tosi onnellinen. Kun mä joulukuussa kerron teille, miten asiakas sen tekisi, niin kaikki teidän rakennelmat tulee tukemaan sitä. Eli kyllä me ollaan samaan suuntaan menossa, vaikka me ollaan lähdetty eri suunnasta. Toisaalta tätä salapoliisityöskentelyä oli ihana kuunnella, ja toisaalta se tuntui ihan järkyttävältä. Jollain tavalla edelleen tuntuu järkyttävältä se, että me oikeasti unohdetaan aina välillä se ihmisen ääni. Ja jotenkin se, että onko se sitten lapsi, onko se nuori, onko se ne perheet vai onko se ikäihmiset, niin miten meille voi käydä niin? Eli mitä me tehdään ihmisten kanssa, jos me ei oikeasti puhuta ihmisten kanssa? Ja jos me oikeasti puhutaan ihmisten kanssa, niin kyllähän me silloin myös kuullaan, mitä toinen on mieltä. Hyvä, kun muistutitte siitä näin konkreettisella tavalla. Eihän järkyttävää, että vuonna 2016 siitä pitää muistuttaa näin konkreettisella tavalla. Mutta positiivista siis se, me tullaan 16.12. olemaan samassa kohdassa. Meidän tiet tulee ihan eri suunnasta, se piste on yhteinen. Ja mä huomaan, että meillä on ihan selvästi tämmöinen eri tasojen yhdistäminen silloin. Eli me nyt laitetaan eri tasoilta asioita kasaan, ja sitten kun me saadaan niihin se yksi punainen lanka, joka vetää ne kaikki yhteen, niin me ollaan ihan hyvässä kohdassa. Epätoivo oli paljon suurempi viime kerralla. Eli se vaan kertoo siitä, että kyllähän me kehittämistyössä ollaan ja ollaan prosessissa. Ja näinhän prosessit aina menee. Mutta on meidän kaikilla työryhmillä aika työ vielä tietysti, että me kuukaudessa vedetään tämä kasaan niin, että meillä on ihan oikeasti sitten niin kuin näyttää jotain valmista. Mutta toisaalta tässä on tullut hirveän positiivisia viestejä siitä, että kehittäminen vielä jatkuu. Eli se, että oikeasti sittenhän niitä vasta ruvetaan lyömään yhteen ja kokeilemaan arjessa, että miten se toimii. Ja aina jos me muistetaan, että tätä tehdään Suomen kansalle, kansalaisille, asiakkaille, ihmisille, niin me ei voida mennä hukkaan. Kiitos. Kiitoksia tästä puheenvuorosta. Nyt Marjaana googlettamalla löysin, että mä pääsin aika lähelle. Se on valtioneuvoston päätöksentekoa tukevan selvitys- ja tutkimustoiminnan määrärahat, on tämä TEAS, joka tekee meillä sitä kansainvälistä selvitystä, joka on tosi tärkeä asia. Joo, mä luulen, että me ollaan nivomassa tässä yhteen monenlaisia asioita sekä sen asiakkaan näkökulmaa, että sitten näitä integratiivisia juttuja. Aulikki, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä olisin tuonut vielä yhden näkökulman, tavallaan vaan kysynyt, että onko jollakin näistä hankkeista niin kuin yhteyksiä yliopistojen koulutukseen ja tutkimukseen tai muiden ammattikorkeakoulujen koulutukseen ja tutkimukseen, koska näähän kaikki nämä työmallit tavallaan niin kuin kulkee kohti tämmöistä niin kuin uudenlaista moniammatillista ja monitieteellistä lähestymistapaa, jossa on nämä ihan asiakkaat ja kokemusasiantuntijat mukana, ja se on pitkä tie ennen kuin sitten päästään siihen, että meidän koko koulutusjärjestelmä on niin kuin orientoitunut. Mutta jos jollakin on jo mukana kouluttajat ja tutkijat, niin no tietysti tutkijathan on nyt professoreita joka tapauksessa, niin se olisi tosi tärkeää jo nyt tässä kehittelyvaiheessa. Joo, se on ihan totta. Onko mukana tutkimusta taikka? Ei ehkä tässä vaiheessa näissä käytännön hankkeissa tällä tavalla, mutta LAPEenhan se liittyy. LAPEenhan se liittyy tämä koulutuskysymys. Arja, ole hyvä. Arja Hastrup, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen. Mä oikeastaan voisin tuohon Kurikan asiaan, kuntayhtymän asiaan sen verran sanoa, että siellä on tutkimus kulkenut kyllä ihan käsi kädessä koko ajan. Eli tavallaan heillä on hyvin vahva yhteistyö esimerkiksi Tampereen yliopiston kanssa. Ja näihin kaikkiin erilaisiin vaiheihin, mitä Anu tuossa esitti justiin, niin siellä on oikeastaan kaikista on valmistunut jonkinlainen joko gradu tai sitten muuta tutkimusta. Ja sitten tavallaan se on niin kuin vienyt sitten aina myös sitten siihen seuraavaan vaiheeseen. Eli heillä on erittäin kiinteä yhteistyö tutkimusyhteisöjen kanssa, samoin kuin ammattikorkeakoulujen kanssa. Kiitoksia. Se on tosi, tosi hyvä asia. Ja sitten tämä eritasoinen koulutus, niin se on LAPEssa sellainen oma kokonaisuutensa, mitä tällä hetkellä työstetään, sekä täydennyskoulutukset että sitten yhteydet ja linkit yliopisto- ja ammattikorkeakoulukoulutuksiin. Ole hyvä, Tarja. Tarja Heino THL:stä.
Tässä pidä vähän lähempänä, että kuuluu. Tässä lastensuojelun ja erityispalvelujen osioissa hankkeissa niissä monissa työryhmissä on teetetty 5 tutkimuskatsausta ja ne kulkee hyvin vahvasti käsi kädessä tämän kokemustiedon ja tutkimustiedon synergoimiseksi ja sen pohdinnaksi ja analyysiksi, että miten ne sitä mallinnusta sitten vahvistaa. Missä vaiheessa niitä valmistuu, että mikä niitä aikataulu on? Niistä 4 on nyt melko valmiina ja luonnokset olemassa ja ne työpaperisarjaan tulee varmaankin tänä vuonna ensi vuoden alussa kaikkikin 5 tai 4. Päivi Petrelius tietää tarkemmin sitä ihan kokonaisuudesta. No niin, kysytään Päiviltä. Joo, tosiaan tänä vuonna alkukesästä oikeastaan pantiin vireille sellainen, että kun meillä oli nämä 5 lastensuojelun temaattista sisältökokonaisuutta tulossa tähän LAPEen, niin me tavallaan kaikkia niitä varten sitten lähdettiin tilaamaan tämmöinen tietopohjan selkiytys tai tutkimuskatsaus. Ja tosiaan nämä on nyt sillä tavalla valmistumassa oikeastaan tässä marraskuun aikana nämä 4. Eli meillä tästä Hackney-mallista on nyt aivan viime metreillä sitten Tuija Eronen ja Riitta Laakso Tampereen yliopistolta on tehneet semmoisen tutkimuskatsauksen sijaishuollon vaikuttavista orientaatioista, kasvatuksellisista ja kuntoutuksellisista. Ja nämä on itse asiassa tänään siellä laitoshoidon ryhmässä nyt jo käsiteltävänä nämä Riitan ja Tuijan tulokset. Ja Tarja Heino kumppaneiden kanssa valmistelee perhehoidosta tämmöistä vastaavaa tietoperustan kartoitusta. Ja sitten Elina Pekkarisen tämmöinen koulukotien rooleja ja toimintaa kuvaava selvitys on myös ihan käsikirjoitusvaiheessa. Eli kaikki saadaan nyt marraskuun aikana nämä ainakin tähän. Ja ne tulee varmaan sitten THL LAPE-sivuille tieto niistä. Kyllä, siis 3 näistä varmaan julkaistaan tosiaan työpapereita sarjassa, mutta tämä Elina Pekkarisen, sen julkaisee nuorisotutkimusverkosto, mutta kaikki linkitetään sitten tänne LAPE-kanaviin. Hyvä, kiitoksia. No niin, lounastauko lähenee. Vielä on aikaa jollekin kommentille. Ja täällä näkyy sitten jaot ja paikat näihin iltapäivän työpajatyöskentelyihin. Meidän intensiivinen työpajaprosessi jatkuu iltapäivän aikana. Ja tosiaan, niin kuin tässä jo todettiin, niin olen vakuuttunut, että me saadaan ihan hyviä tuloksia, mutta ihan tätä LAPE-pakettia valmiiksi näissä työpajoissa ei tarvitse saada. Mutta kiitoksia. Meillä on ollut hyvä pitkä iltapäivä ja esiintyjä ja aamupäivä kyllä, esiintyjä ja kuuntelijoita ja lounan jälkeen sitten työpajaryhmiin. Kiitoksia.